Heipä hei vaan kaikille! Tällä kertaa mulla olisi jälleen taas teille tällainen Work With Me-video. Ja tää kyseinen video on kuvattu jo kesäkuussa, mutta mä en oo vaan aiemmin ehtinyt tätä editoimaan, koska mulla on ollut tossa useammin video varastossa kuvattuna odottamassa editointia. Ja mä koitan nyt tehdä silleen, jotta joka toinen video suunnilleen olisi joku tutoriaali. Niin sen takia tää video pikkasen viivästyi. Mutta ei anneta sen nyt sen enempää haitata, vaan jatketaan suoraan videoon. Elikkä tää video on periaatteessa jatkoa sille edelliselle Work With Melle, jossa mä tein näitä 3 heppaa, mitkä tässä nyt esiintyy videon alkupuoliskolla. Elikkä periaatteessa jatkoin siitä kohtaa, mihin viimeksi jäätiin. Tämän päivän ensimmäinen agenda olikin sitten merkkien, silmien ja sierainten ompelu noille työn alla oleville hevoille. Ja ekan oli tää musta myyntihevonen, jolle tuli tällainen valkoinen iso merkki. Mutta tosiaan tässä nyt kiinnittelen ton päämerkin tälle myyntihepalle. Tässä mä nyt näytän teille, mitä toi merkki näyttää ton hevosen päässä. Ja mä olin tosiaan nyt tämän ja sen edellisen Work With Me-videon välissä leikannut näille jo silmät ja sieraimet. Joten mä lähdin sitten kiinnittämään tällä hevoselle nyt nuppineuloilla noita silmiä ja sieraimia. Tälle yksilölle tulee silmiksi tällaiset vaaleansiniset värilliset silmät ja sieraimet on sitten tällaiset vaaleanpunaiset. Ja sitten sen jälkeen, kun mä olin noin silmät ja sieraimet saanut ensin nuppineuloilla oikealle kohdille, niin sitten mä lähdin ompelemaan niitä kiinni. Näette tuota mustaa heppaa nyt sitten vähän myöhemmin lisää, mutta tässä kohtaa mä siirryin nyt tän ompelemaan silmiä ja sieraimia tuolle punaruskealle tilaushevoselle. Tässä välissä olin tosiaan tehnyt jo merkit tolle hevoselle ja samaten kiinnittänyt sit silmät ja sieraimet nuppineuloin. Joten nyt sitten kiinnittelin ne ja tälle haluttiin tuollaiset ruskeat värilliset silmät, joten sellaiset se myös sai. Tässä näette nyt tämän tilaushevosen, eli siltä puuttuu tässä kohtaa enää nuo valopilkut. Ja ne tehdään sitten myöhemmin, mutta näette nyt tässä, että miltä se näyttää silmät sieraimet päässä. Ja sitten periaatteessa muuten valmiina, mutta valopilkut tosiaan puuttuu. Siirrytään sitten ton valkoisen myyntiponin silmiin ja sieraimiin. Elikkä olin kiinnitellyt ne nuppineulolla ja tässä kohtaa sitten ommeltiin ne kiinni. Ja täältä toi poni tuli näyttämään. Ja kuten sillä mustalla hevoselle, tällekin tulee vielä vähän väriä naamaan. Eli ajattelin laittaa tälle vähän tummennuksia ja sitten pinkkiä turpaan. Ja sitten tosiaan valopilkut pitää vielä tehdä. Tosiaan tähän asti olin ollut tuolla parvekkeella, mutta siihen alkoi paistelemaan aurinko sen verran, että siirryin sitten sisälle vähän viileämpään. Ja aloitin tekemään näille kaikille hevosille valopilkkuja.
Ja mä käytän tosiaan tällaista valkoista maalitussia näiden valopilkkujen tekemiseen. Ja tosiaan tää ruskea hevonen tuli nyt valmiiksi näillä valopilkuilla. Eli se oottelee nyt sitten enää pakkaamista ja lähettämistä tilaajalle. Tosin kun tää video julkaistaan, niin toi heppa on ollut tilaajalla varmaan jo hyvän tovin. Seuraavana olikin sitten vuorossa noin 2 myyntihepan viimeistely. Ja aloittelin tällä myyntiponilla. Eli tein sille eka tohon turpaan tollasen vähän isomman pinkin kohdan. Ja mä en nyt tiedä, miksi näyttää noin hirveän tummalta ja tolleen niin kuin oranssihtavalta tässä kameran kuvassa. Koitin saada asetuksia sellaiseksi, että se näyttäisi pikkasen oikeamman väriseltä. Mutta tosiaan ei oo oranssitussi millä teen, että on sellainen vaaleanpunainen tai pinkki. Mutta näyttää tässä kameran kuvassa nyt pikkasen vääristyneeltä. Ja tein sitten tälle myös tummennukset, eli turpaan ja sitten silmien ympärille tuollaiset vähän kevyemmät tummennukset. Seuraavana mä lähdin sitten värittelemään tuota mustaa myyntiheppaa. Ja tälle tuli pikkasen nyt vaaleammalla, vaaleanpunaisella tai pinkillä turpaan tollanen isompi kohta. Ja sitten ihan kevyesti myös tonne silmien ympärille laitoin tuota vaaleanpunasta. Ja tässä olisikin sitten nyt nämä kaikki hevoset valmiina. Eli tosiaan toi tilari, sille ei tullut mitään tummennuksia tai pinkkiä. Sitten on toi tollanen villanvalkoinen tai kermanvärinen pieni myyntiponi, joka on tosiaan varsakaavalla tehty. Ja sitten tietysti on toi musta myyntiheppa, jolla on vähän isompi päämerkki. Nyt seuraavana olisi tarkoitus miettiä, että missä mä otan kuvat noista. Mä ajattelen, että mä kokeilen eka tossa mun parvekkeella, jos mä saan siihen kivan tausta ja valaistuksen tänään, vai sitten pitäisikö mun lähteä ottamaan ihan ulkokuvia noista välillä. Mut mä koitan tuossa parvekkeella ensin, ja jos siinä tulee hyviä kuvia, niin sitten mennään niillä. Eli tosiaan otin näistä kaikista valmistuneista hepoista nyt kuvat. Ja tuolle tilarille meni mukaan tuollaiset enkut, johon tuli 3 riviä ja 2 eri väriä. Tuollaista punaista timanttiketjua. Ja samaten tälle meni sitten korvahuppu. Ja ne olin tosiaan tehnyt jo aikaisemmin tuossa valmiiksi. Sitten tosiaan tää tilari meni täytteiden kanssa, keppiä ei haluttu, niin tässä nyt seuraavaksi sitten pakkaan sen niin, että se on valmis lähettämistä varten. Kello oli vajaa 2, kun mä halusin pitää pienen tauon tuosta heppojen tekemisestä. Niin menin sitten koneelle, päivittelin siinä tilausjonon ajankohtaiseksi. Ja sitten lisäsin tosiaan noin 2 heppaa myyntisivuille. Toi musta on edelleen myynnissä, mutta toi vaalea poni nyt on jo myyty. Eli jos joku sen haluaa ostaa, niin se on vielä mahdollista. Ainakin siinä kohtaa, kun mä nyt tätä videota editoin. Mutta tosiaan sieltä myyntisivuilta löytyy ajankohtainen tilanne, että mitä heppoja ja varusteita on myynnissä. Mä nyt en näytä tässä tuota kuvien editointia, mutta seuraavana tosiaan latasin kuvat noista valmistuneista hepoista, eli tuosta punaruskeasta tilarista ja sitten noista 2 myyntihepasta, niin latasin tosiaan kuvat niistä blogiin. Sitten mä lähdin kirjoittamaan näistä nyt tilaripostausta, tai siis sellaista niin kuin valmistuneiden heppojen postausta, jossa myös esittelen kaikki kuukauden aikana valmistuneet hevoset. Ja tosiaan blogi löytyy nimellä Kohota Sierran elämää ja siihenkin linkki löytyy tuolta videon kuvauksesta. Ja tosiaan kirjoittelin tämän postauksen nyt yhdeltä istumalta sitten ihan niin kuin loppuun asti ja julkaisin sen sitten blogiin. Sitten mä sain jostain ihmeestä inspiraatiota tehdä uudet yläkuvat eli bannerit tonne mun tilaussivulle, YouTubeen ja sitten blogiin.
Eli mulla oli aika vanha kuva noissa niin kuin yläpannereissa käytössä. Niin väsäsin tässä nyt sitten uudet pannerit. Ja tää musta myyntiheppa nyt pääsi sitten mukaan tuohon panneriin. Ja tosiaan uudet pannerit on nyt nähtävissä blogissa Kohota Sierron elämää. Ja sitten tuolla tilaussivuilla Sierro Hobby Horses. Ja samaten sitten YouTubessa. Sen jälkeen iltapäivällä jatkoin taas vähän heppojen tekemistä. Mä sain tollasia vanhoja heppojen raatoja. Ja koska ne on aika valtavan kokoisia ja muutenkin niissä oli virheitä, saumat ratkeilee ja toi kangas oli ylipäätään väärinpäin, niin mä teen näistä nyt uusia hevosia. Eli tässä nyt näette vähän, että miten valtavan kokoinen toi oli. Eli piirtelin siihen ensin ton mun normikokoisen hevosen, joka on pikkasen vajaa 3 paperin kokoinen. Ja sitten tein myös tuohon alareunaan vielä varsan. Eli tosiaan tästä yhdestä vanhasta raadosta tulee nyt 2 uutta hevosta. Kun olen sitten saanut piirrettyä ne, niin leikkasin palat ja sitten piirsin myös toisen puolen palat molempiin. Ja sitten tässä mä nyt en kuvaa, mutta leikkasin tosiaan käskipalan vielä. Eli mä tykkään välillä hommata tällaisia projektihevosia. Eli esimerkiksi ostan tai muuta hankin sitten näitä tällaisia vanhoja keppareita. Ja sitten usein riittää vaan, että tekee vaikka uudet korvat, silmät ja sieraimet. Joistain pitää esimerkiksi vähän korjailla saumoja, jotta ne on sellaisia niin kuin ratkeamispisteessä olevia. Ja muutenkin silleen kunnostan niitä. Eli annan hepalle niin sanotusti uuden elämän, mutta nämä raadot, mitä mä tällä kertaa sain, niin 2 lukuun ottamatta nämä nyt oli sellaisia, että mä en pystynyt niitä tollasenaan hyödyntämään. Eli piti ihan atomeiksi niin sanotusti nyt purkaa nämä hepat ja tehdä sitten täysin uudet noista. Sitten seuraavaksi oli tollanen kirjava harmaavalkoinen heppa. Ja siitä mä sitten tein taas normikokoisen hevosen ja sitten miniponin. Eli piirtelin tässä nämä palat ja sen jälkeen sitten leikkasin. Ja se mikä tässä raadossa nyt oli vialla, niin ensinnäkin se on ihan valtavan kokoinen. Mä en usko, että kukaan tuollaisella hepalla haluaisi ratsastaa. Koska mä voin kuvitella miten paljon toi painaa sitten kun se on kokonaan täytetty. Ja toisekseen vaikka tää olisi ollut paremman kokoinen, niin noi saumat oli aivan ratkeamispisteessä. Tää oli todella löysällä ompeleella tehty. Niin mä olisin joutunut saumat mennä uudestaan. Ja sitten samaten korvat, silmät, sieraimet aivan irtoamispisteessä ja samaten toi harja. Niin päädyin sitten ratkaisuun, että teen tästäkin nyt aivan uudet hevoset. Eli tosiaan normikokonen ja sitten miniponi. Seuraavassa klipissä nyt näette näistä 2 raadosta leikatut hevoset. Eli ruskeasta tuli normikokonen ja varsa. Ja tuosta kirjavasta on sitten tuossa noin palat, eli mä joudun tekemään upotuksetkin aivan uudestaan. Ja sitten siitä tulee myös tuollainen kokovalkoinen miniponi. Päivän viimeinen juttu oli sitten parin karvakangashevosen leikkaaminen. Eli ensin leikkasin tuollaisen myyntiminiponin ja tein sen noista karokankaan jäämäpaloista. Koska mä tajusin, että nämä 2 ruskeita karukangasta, mitä mulla tässä on, että ne on erisävyisiä, niin mä en voinut noita jäämäpaloja hyödyntää esimerkiksi keskipalaan tai korviin. Niin päätin sitten tehdä siitä kokonaan oman miniponinsa. Ja tosiaan tässä nyt piirtelen ja leikkaan nuo palat ja sitten leikkaan myös keskipalan tolle miniponille. Tämänkertainen viimeinen hevonen, jota mä aloittelin, olikin sitten ainut jonossa oleva tilaus. Eli se tulee tosta ruskeasta karvakankaasta. Ja se on tosiaan vähän varsakosta suurennettu, eli niin sanotusti pieni poni. Eli mullahan ei sinänsä pieni poni kuulu tilausvalikoimaan, mutta justiin halutessa mä voin tehdä erikokoisia heppoja. Eli mulla on tosiaan miniponi, sitten on varsakoko, joka on noin A4, miniponi on puolet A4. Sitten on normikokoinen heppa, joka on pikkasen pienempi kuin A3-paperi, mutta tosiaan vähän A4 isompi. Niin sit mä voin näitä välimuotoja tehdä, voin tehdä pienempää tai isompaa. Ja sitten kun olin tosiaan saanut piirrettyä ja leikattua tuohon tilariinkin palat, niin mun päivän työt loppu siihen. Eli olin ihan kivasti saanut jo tehtyä noita hommia.
3 heppaa valmiiksi ja sitten sain ihan hyvin edistettyä tämän blogin postauksen ja sitten sain vielä urakoitu uudet banneritkin. Niin olin ihan tyytyväinen nyt päivän lopputulokseen. Ja kuten sanottu, mun päivä loppui tohon ja niin myös loppuu tämä videokin. Elikkä tossa oli nyt kaikki kepparijutut, mitä tuona päivänä tuli tehtyä. Mä oon viime aikoina tehnyt suht paljon Work with Metä, jos tehdään niin kun enemmän varusteita, niin oli väliä kiva pitää tällainen päivä, jossa keskittyy enemmän vaan justiin hevosten tekemiseen. Mutta siinä nyt oli tämä video. Nähdään taas uudessa videossa. Ei muuta kuin ensi kertaan ja hei hei!